ihmisiä, niin mä sepäs nähdään, sepäs. Tässä on sulle vähän maistia. Lopeta, rauhoitetaan nyt! Mitä? Yhden jo toisenkin kerran. Ulla! Hei! Tässä vielä maksaa. Ei. Rauhoittukaa nyt. Ei saatana! Vieläkö sä kaipaat verta nenästäsi? Sinä lähdet helvettiin täältä kodista! Jumalauta, tää on mun koti! Mitä? Minä itse teet? Nyt riittää! Päätä irti! Lopettakaa nyt! Hei, voisko joku soittaa poliisi? Sä olet poliisi! Hei, lopettakaa nyt! Tää hapokas viini sopii oikein täydellisesti tuollaiselle vanhalle happamalle ämmälle. Lutka,